Mikäs päivä tänään on? Voi ei. Tänään on maanantai, koulun tanssiaiset. Mikäs mä löytäänkin jo? Rekku, herätys! Mä menen hakee sulle ruokaa. Hetki. Ei kun niin, munhan pitää pukeutua niihin tanssiaihin. Tää rusetti kelpaa. Taiden eka mennä. Mä menen hakea sun ruoan. Tässä on sun... Tässä on sun ruoka. Mitä mieltä oot? Okei. Tässä. Mun pitää nyt mennä sinne koulun tanssiaihin. Siispä mä menen sinne bussipysäkille. Kuinka? Mikä päivä tänään oikeesti on? Tänään on maanantai. Okei. Siis koulun tanssiaiset. Pitää pukeutua nätisti. Herätys, Sessu. Joo, mä menen hakea sulle ruokaa. Tarvitsetko vessanpöntä? Okei, mä menen hakemaan. Tässä sun ruoka. Ai niin, munhan piti laittaa ne vaatteet. Sessu, lopeta. Okei, mä laitan vaatteet ja sitten katon äkkiä peiliin. Wow, mä näytän tosi kauniilta. Okei, nyt bussipysäke. Vihdoin. Nyt vaan pitää ottaa se bussiauto. 2 sekan päästä. Sen auton pitäisi jo olla täällä. Kyytiin vain, poju. Vihdoin sä tulit. Mennäänkö me? Juu, poju. Tässä on se poju. Moi, mä tulin tänne koulun tanssiaihin. Kyllä, menen vain sisään. Okei. Milloin tanssiaiset sit alkaa? Ne alkaa heti kun vikaoppilas on tullut. Enks mä ole vikaoppilas? Meillä on tullut uusi oppilas. Ja hän on vikaoppilas. Okei. Mikähän sillä tytöllä kestää?